Käännös pääsee heti sen jälkeen. Mut, sit lähetään. Noniin, kovaa ajoa. Kyllä. Ketjut kireeks. Katsotaan vaikka ekan kerroksen jälkeen se loppukirin starttipaikka. Se on tosiaan niin kuin selkeästi myöhemmin kuin miltä se näyttäisi. Tästä lähdetään nousemaan. Tähän mennään ihan rauhassa. Joo, on varsin maltillinen, vajaa 400. Tätä sanoa, että kun mä tykkään, tässä on selkeästi näkyy, että kyllä täällä faktisesti osataan ajaa, että se ei ole vaan tämmöstä rynnimistä joka paikkaan. Joo. Muutama sata vielä jäljellä. Näyttäisi. Joku ne on karissu jo pois. Satku vielä. Tulee jyrkkä alamäki ja sitten jyrkkä ylämäki. Ei tarvi sille hirveästi polkea, mutta vauhti tipahtaa siihen ylämäkeen aika nopeasti, jos joku on vähänkään karus tässä kohtaa. Ja kääntäen tämä ei ole se paras paikka lähteä jatkaan. Mikäs fiilis? Onneksi sai tultiin aika kerran. Mutta aika jees. Ei yhtään niin paha kuin
joskus ennen. Pari kovaa polkaisua vaan Santtu siihen. No kiitos. Hyvä, tulee. Hyvä siltaus. Jes. Eli tää tosiaan nyt kumpuilee pikkasen matkaa, mutta tässä kun pysyy siellä porukan keskellä, niin se on aika easy kaiken kaikkiaan. Että nyt lepoo sit niin paljon kuin pystyy. Joo, mä oon ajanut tällä reitillä niitä kisoja, missä mennään alun täysin ja sit lisätään vauhtia. Ja... tähän on vallan mukava siihen. Vähän rakoilee porukka nyt näköjään. Mä vetäis vaan. Aika pitkä letka. Joo. Teillä on aika hyvän kokoinen porukka, olisiko siinä 30 tossa. No, 35. Eli ihan hyvä. Ne on sen verran pieniä noi porukat teidän takana, että niillä on vaikea saada kiinni. Katsotaan miten kehittyy. Se minimapissa näkyy tommonen S-muotoinen kohta, niin siinä on pieni lasku. Ja se on sellainen aerotuplasku. Tosin sen kummempaa, että katsoo siinä tulee jälkeen se nousu, niin on pari kovempaa polkaisua, niin se pysyy aika hyvin mukana kyllä. Hyvin jengi tietää tästä meitä. Joo. Se oli hyvä pikku lepo. Joo, kaikki näyttää tulevan aika lailla ongelmitta. Tosiaan teidän jälkeen tulevat porukat, ne on niin pieniä, että ne ei tule enää kiinni. Siellä on ihan muutama tyyppi. Ero kasvaa koko ajan. Tää on se, mikä menee maaliin. Hyvä, kun noita ylämäkiä ei erota maastosta tuolla. Luulen ajamassa, että lähti tämän liikkuun. Joo, se voisi olla kiva, että ne liioittelis vähän sitä visuaalista mäkeä. Helpompi havaita.
sitten käännetään hupiosuutta kohti, eli tuolla missä näkyy tuo joki. Tää tulee tiukka käännös vasemmalle ja siitä lähtee komi. Se alku on aika jyrkkä, eli siinä kannattaa olla sen verran pysyy mukana, mutta se kyllä kestää pitkään, et ihan kaikki pappui siihenkään. Miten pitkä mäki se on? Noin mihin saa? Se on se 1,5 kilsaa suunnilleen pituus. Eli 2 minuuttia. Se on semmoinen helpompi vaati. Komin jälkeen tulee lasku, mutta jos siinä on yhtään gäppejä, niin silloin siinä laskussa ei päätä hirveästi lepäilemään, vaan sitten pitää ajaa kiinni. Se on sen verran loiva, että siinä voi tehdä niin. Venyy, mutta ei pauku, eli ei kannata lähteä hakemaan itse tätä rikki tätä porukkaa. Se varat pysyy mukana siinä sopivasti. Tässä on pieni tämmöinen keskitasanne ja sitten se jatkuu taas. Kato, saat sä oskut polkastua noin kiinni tässä. Se on paljon helpompi sitten lähteä sinne laskuun, jos ei ole gappia. Onko tuolla kulma mutkassa se maalikaa? Joo, kyllä. Komi on siinä just tänne mutkaan ja heti sen jälkeen lähdetään loivaan laskuun. Näkyy kaari nyt. Hyvä Santtu. Jaa, kova veto. Jees, kova. Loistavaa. Ja sitten kova. Gäpit kiinni. Tuosta tulee muutama kyllä vielä takas mukaan. Se on aika pitkäksi venähtänyt. Hyvä osku kans. Heti mäen jälkeen lähdetään taas nousemaan. Siinä on aluksi pikkainen kinkama ja sitten loivenee. Tulee onkin 4 pinnan. Lyhyempi selkeästi ja sen jälkeen on kiri. Eli nyt teistä minimäpi suoraan vasemmalla on kiri. Hyvä Santtu. Erittäin hyvältä näyttää. Tosiaan nyt tulee uukkari, eli siihen taas pari kovempaa polkaisua, niin pääsee sen jyrkän päälle. Ja sitten on loivempaa.
taas tää neiti täällä ensimmäisenä. Aivan kun ei tiedä mitä on tulossa, mutta siinä se menee. Mutta jatkuu nyt tämmösen 2-3 pinnaa tonne kurviin asti, joka näkyy suoraan edessä. Ja tosiaan heti kun siinä käännetään oikealle, niin alkaa kirissee kun... Hyvä asku, hyvin noustu. Kyllä, näyttää erittäin hyvältä. Heti vasemman jälkeen, jos haluatte kirjaa. Kova jäbä. Ai että. Helvetin hyvä. Sitten mä sanoin, että pitääkö semmoista kevyttä vetoa päällä, ei välttämättä ole ihan täysin. Mutta tossa on aika iso gäppi, niin sieltä rapisee aika hyvin jengiä pois kyllä. Ja sit, jos ei mitään muuta, niin pääsee ajaa helpommin sen pitkän loivan ylämäen. Ei olkaa. Joo, antaa porukan tulla kiinni vaan. Siinä on vähän isompi ryhmä takana. Joo, tässä on ehkä pieni tää kärki. Ajatte niitten kavaa siinä. Jos se tuntuu yhtään sellaiselta, että pääsee palautuun, niin kyllä. Saattaa teille palautumista aikaa siinä mäessä. Jep, just näin. Siinä takan tulee se näyttää kartalla isommalta ryhmä kuin mitä siinä on. Siinä on pari, jos on viiden ryhmä ja sitten on toinen. Vajaan 10 ryhmä. Hirveän lihakasta tai van lissum. Nyt tulee se porukka siinä, eikä porukka takana. Varovasti. Toimittain kohtuullisen vauhdikkaasti. Tästä näkee, nyt kannattaa katsoa myös. Joo, pistäkää maali. Pikkasen polku. Päästetään mukaan tuohon. Ja ne tulee hyvää vauhtia. Ettei tipahda siihen. Jees, hyvä, kiitos. Tuo toinen on pikku nousu vielä ennen. Pikku nousu ennen maaliviivaa, mutta seuraava ohjelmanumero. Miten sattukaa taas? Ja yllättäen tässä on hyvin samantyyppinen patterni, eli se ihan mäen alaosa on jyrkkä. Eli siinä kun tuohon kurviin, joka näkyy edessä, niin saa sen pari polkaisuun, niin ei hävi vauhti ihan kokonaan. Mutta sitten se kestää pitkään. Joo. Se ylös se on. Tässä kohtaa taso. Oliko maaliviivalla tai pisteet jaossa? Nyt ei oo. Joo. Vasta maalissa. Sitten jos niinku kirimielessä ajattelee, niin pitkä kirja lähtisi about tästä kohtaa. Ja lyhyt kirja lähtee tosta, mistä noi kyltet alkaa taas. Vähän sen mukaan, että se näyttää sen porukka siinä ympärillä.
vähän veikkaa, että tulee tokan kiekalla toisenta tästä äskeisestä, mutta sillä, että meillä on veto päällä loppuun asti. Hyvin todennäköistä. Sieltä tulee se taka-alvo, porukka tulee kiinni vielä kyllä. Joo, no aika lähellä. Antaa tulla vaan, katsoa miltä se näyttää toi. Kohta lähdetään nousemaan taas. Yhteensä 25, jos kaikki tulee samaan kasaan. Kyllä kymmenkunta on tippunut sieltä ennen komiin olleesta ryhmästä. Tullut vielä kiinni. Loikkuu löysäs hirras sen samaan 5 sekuntia. Jaa, niillä on ikävämpää kuin meillä. Teillä on asiat aika hyvin mun mielestä. Kylmä kalja odottaa tossa ja sauna on lämmin. On vaan ensimmäinen noista. Ihan riittämiä saunaa tässä hommassa. Seivasin jalat tossa. Viikonloppuna, että on ilo katsoa, kun nää kiiltää. Kiiltää tässä, uhu. Seuraavaksi hieroja. Selkeästi paremmin kulkee. Niin tarkoittaako se, että tuo on hyvät jalat, niin että näyttää niin kuin hyvä. Näyttää kyllä aika hyvältä. Mitä muuta se voisi tarkoittaa? Mä oon jotenkin luullut jotain, kuvitellut ihan muuta. No vieläkin roikkuu toi porukka tossa takana. Ja helpompia paikkoja tulla kiinni. Voiko ottaa ihan naisten luuta kurkkuun sillä, että vähän polkaisee siihen ylämäkeen, mikä tuosta tulee, mutta en tiedä, sen arvosta. No ei todennäköisesti tule pärjää siinä komisensi kierroksella tai nyt tälläkään kierroksella. Mun mielestä sillä ei ole merkitystä, että tuleeko se kiinni vai ei. Jep. Ne on joutunut tekemään duunia siellä ja jos ne on tippunut siitä aiemmin, niin ei niistä ole huolta.
hyvin pysyn mukana. Sitten taas lepuutus sinne komille asti käytännössä. Ihan näytä riittävän voimasta ajaa kiinni. Siinä oli 5 metriä oli ero siinä, just ennen kuin käännettiin se ylämäkeen. Joo, sinne. Jäi. Sinne jäivät. Viime viikolla meidän italialainen trendi nauroi tuolle penelle. Ilmeisesti tarkoittaa pippeliä tai jotain. Hyvää polkaisua, Santtu, siihen. Eikö se vedä sulla supertukkiin? Ei mennyt aivotukkiin Sattu. Kova. Vähän fiiliksen mukaan, ei miltä toi komin jälkeen näyttää, mutta semmonen pitkä. Pitkä tota loppuhatka ei välttämättä huono ratkaisu, että lähtis sinne heti ennen välikiriä, tai siinä mäessä lähtis ja pitäis vedon päällä sit koko matkan.
Mä oikein... Se on todennäköisesti koristeltu. Mä oikein uskon, että toi neit jää odottelee isommassa ryhmässä. Se lähti. Ei varmaankaan. Jos sulla on osku haju, kuka siellä meinaa, niin niinku ampasta, niin katselet vaan tarkkaan. Joo, tossa toi pyörii. Joo. Sama jamppa kuin... Et jos... Santu. Jos... Niin, sano vaan Eero. Niin, mä sanoin, että jos Santtu äsken ei mennyt supertakkiin, niin kandeista pitäisi se veto päällä tässä laskussa varmuuden vuoksi. Kevyesti polkemalla pysyy mukana kyllä. Poljessa se tippuu sieltä. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta ei pysy mukana. Oliko se nyt se 60 kilo tää pari lintaa? Joo. Se on varmaan ihan riittävä. Perälauta vuotaa taas. Vahvaa ajoa. Ihan kohta katkee. Pieni jaksa. Jaksa, ei oo pitkä. Pystyy. Jos pysyt siinä mukana, niin sieltä saat levätä tossa alamäessä. Sillä ei tarvii vetää niin kovaa siitä. Jaksaa. Nyt jos pystyy puristaa pikkasen Santtu vielä. Punapaidan perään vaan. Pirun kova, jos pääsit siihen. Helvetin hyvä. Nyt vaan pysyt siinä. Saattaa olla, että no ei niillä kyllä vetoa kovasti. Ihan rohkeasti sille hyvää lepoa siihen vaan. Lepoa vaan. Helvetin kova. Hyvä. Te olette oskukaa siellä. Hyvä Santtu. Siinä on nyt pieni porukka, ketkä on. No mä en tiedä, aika ripotelleen se näköjään. Vähän hajallaan joo. Joo. Kyllä, nyt taas heti uukkarin jälkeen se jyrkkä kinkamaan. Siinä vaan pari polkaisuun yli. Pari kaveri tos ihan takan tulee kiinni. Nyt siinä on muutama 5 tyyppiä. Siellä on muutama sekunnin pääs vielä. Me ei välttämättä tule tos mäessä kiinni, niin pitää vaan vedon päälle.
jos on tiukka santtu, niin heti kun pystyy, niin siinä tasottuu, niin siinä saa jo draftiinkin ihan hyvin. Nyt tulee takaa hyppää niiden mukaan. Mikäs toi paku? Mitä tää poveruppi oli? Siinä sä peesaat helpommin. Jos sä oot jonkun peesis, jos sulla on se ja sä kirit esimerkiksi, niin kantsii kirin jonkun takaa sen kanssa, niin pääsee siitä vähän niinku likkoa itteensä paremmin. No, ois voinut säästää sen. Ei mitään. Kiitos. Mä en tiedä, saaks tossa kirissä vielä jonkun vai? Saa. Joo. Kohta nyt lähtee kirit. Ajois. Koeta pysyä Santtu mukaan vielä siinä. Kohta tulee taas lepomäki. Hyvä Santtu. Hyvin käytetty toi. Kyllä vähän lähtee. Lepoa vaan ihan rauhassa. Mä kaikki on kiinni, ei tästä tipu tästä tarkasta kukaan. Seuraavi on sit 10 sekuntia. Power-appeja käytössä. Mulla on aeros. Hyvä. Jees. Se kannattaa jättää sinne aika myöhään sitten. Jos siihen loppusuoralle tullaan sillä lailla, että on suht kärjes tai niin tossa kärkiporukas hyvin, niin siinä on se alkukinkama, niin koittaa sen kampeen vaan ylös. Suht kovaa, ja vaikka siitä joku ehkä napauttaisi siihen ihan sikakovaa, niin sitten käyttää sen aeropower-upin siellä tasaisemmalla. Ja. Koska siinä on sitä tasasta aika hyvä matkaa vielä. Oh, juuri näin. Helvetin hyvä. Kyllä. Hyvä osku. Hyvään PC:hen ja tuo. Joo. Just vikojen talojen kohdalla voi heittää power-upin päälle. Nyt lähtee. No niin. Antaa palaa.
Vitu kovaa. Hyvä osku. Hyvä näyttää. Ai jumalauta. Loistavaa. Huhhuh. Täydellinen ajoitus. Helvetin hieno. Siin toiset hätäili pikkasen niitten power-upien kanssa. Tuo oli ihan täydellinen. Hyvä osku. Kyllä. Loistavasti vedetty molemmat. Tuo on niin hyvät neuvot. Ei olisi muuten malttunut.